opiskellut teollista muotoilua taidetteollisessa korkeakoulussa. Ja siellä mä otin kaikki mahdolliset valokuvauksen kurssit. Ja itse asiassa taisin sitten teknisessä korkeakoulussakin ottaa jotain videokuvauksen kursseja. Ja ne oli ehkä enemmän semmoisen videokerronnalliseen kurssiin, mutta Taikissa niin siellä oli valosuunnitteluun ja studiotyöskentelyyn ja tämän tyyppisiä. Mutta kyllä tietysti merkittävin osa on niin kuin itse opittu. Ja se visuaalinen näkemys on ehkä sitten, siihen on aika paljon muita kursseja niin kuin sitten liittynyt tavallaan siihen opiskeluun. Mä kuvaan Nikonilla ja tässä mulla on nyt D810 ja mä oon digikalustolle kuvannut 2000-luvun alusta lähtien, ja kun mä oon kuvannut paljon seikkailu-urheilukisoja ja muita, niin siellä oli hauska päästä kuvaamaan sitten digikalustolla. Tosin kyllä mä muistan sellaisen, että on mennyt jonnekin Vietnamiin kuvaamaan seikkailu-urheilukisoja, ja mulla on ollut 80 rullaa Fujin Provia diafilmia matkassa, ja sitten sen kuskaaminen kotiin ja muuta oli iso juttu. Mutta sitten mulla on 70-200 pitkä linssi, perus zoomi, ja sitten mä käytän aika paljon kalan silmää, 16 millinen. Siinä on oikeastaan ne mun kolme optiikkaa, mitä mä käytän käytännössä aina. Mä tykkään kuvata luonnossa, mä tykkään kuvata ihmisiä. Mä oon joskus mun nettisivulla on 10-15 vuotta sitten lukenut, että motion is my target. Ja se, että mitä ihmiset voi tehdä luonnossa aktiivisesti, niin se on ollut se juttu. Seikkailu-urheilu, kisat ja semmoinen vauhdikas meno, niin se on ollut niin kuin mieleisintä. Nyt tänä kesänä viimeiseksi niin tuossa yhdet swimrun kisat Häkäslompolossa kuvasin. Se oli aika hauskaa. Kovin intensiivinen puoli vuorokautta ja itse kulkemista paikasta toiseen, pääsemistä hyville kuvauspaikoille, olemalla siellä ajoissa paikalle, kellottamalla oma oleminen niin, että siellä just joku kilpailijat menee siitä sopivasti ohi. Niin se on ehkä se, missä on omimmillaan ja missä on ehkä parhaimmillaan. No, retkikuntaolosuhteissa ja Etelä- ja Pohjois-Navalla liikuttaessa se kuvaaminen on tosiaan aika haastavaa. Siellä on oikeastaan pari juttua. Se, että miten akut riittää, ja sitten toisaalta se, että välttää sitä kondensiota. Eli mä en ole yleensä vienyt kameraa juurikaan sisälle telttaan. Mä oon pyrkinyt välttämään sitä, kamera on koko ajan pakkasessa. Ja sitten se, että mulla on ollut täällä rinnan alla, takin alla paristot tai akut ja sitten kaapeli täältä käden kautta. Ja sitten aina kun mä kuvaan, niin mä laitan sen kliks kameraan kiinni. Eli mulla ei ole kamerassa niin kuin akkuja ollenkaan. Se on ollut se, millä mä oon pystynyt niin kuin säästämään akkuja ihan merkittävästi. Terveisiä kaikille VVI:n opiskelijoille ja mä toivon tai toivotan onnea ja sitä, että te olette hienolla uralla ja se, että valokuvaaminen on mulle ainakin ollut niin kuin hieno juttu, se, että harrastuksesta on tullut ammatti ja sitä kautta on päässyt hienoille paikoille, on tietyissä tilanteissa ollut etuoikeutettuna niin kuin näkemään erilaisia asioita. Ja se, että itse kun katsoo maailmaa aika pitkälle niin kuin visuaalisin niin kuin lähtökohdin, niin se, että sitä pystyy taltioimaan ja jakamaan sitä visuaalisuutta myös muille, niin se on semmoinen, mistä itse pidän ja toivottavasti myös pidätte ja viette sitä sanomaa eteenpäin.